Kun te avaatte Maian, niin te pääsette vähän niinku tämmöiseen ruutuun, toivottavasti. Jos te ette pääse, niin tää on ehkä uudempi Maija, kuin mitä te käytätte. Mutta täällä on tämmönen workspace ylhäällä oikealla. Tässä ei lue Maya Classic, niin laittakaa siihen Maya Classic. Jos ei se vieläkään näytä järkevältä, niin sitten voitte painaa Reset Current Workspace. Mayassa navigoidaan painamaan Alttia pohjassa. Eli kun painan Altin pohjaan ja left-klikkaan ja liikutan hiirtä, niin se menee näin. Jos mä painan Alttia pohjassa ja middle mouse klikkaan, eli keskihiiren näppäimellä, pidän pohjassa, niin pännään. Ja jos mä haluan zoomaa, mä voin rullata, joka tekee tämmöistä vähän hassumpaa zoomia mun mielestä. Tai sitten mä voin painaa Alttia pohjassa kanssa ja right-klikkaa. Sitten mä pystyn zoomaa tälleen smoothimmin. Tämä, missä me nyt katsomme tätä hevosta, on kutsutaan perspektiiviksi. Perspektiivikamera, en mä tiedä. Eli siinä näkyy toi syvyys tavallaan. Mutta meillä on myös mahdollisuus, joskus Maija saattaa jopa alkaa tämmöisestä tilanteesta, että tässä on tämmöinen nappi. Meillä on panel layout. Tässä on nappi. Kun te painatte tätä, niin saatte 4 eri suunnasta tätä. Te voitte zoomailla näitä ja liikutella näitä erikseen. Ja te voitte, jos teillä ei ole tätä esim, niin te voitte painaa tämän pois ja päälle. Tää outlineri, jos näkyy mitä teidän tässä skeneessä on. Eli mulla on täällä groupi. Sitten kun teillä on nämä kaikki 4, niin sinne nyt laitatte hiiren ja te voitte painaa siihen spacea, niin se menee siihen. Eli te painatte vain kerran spacea. Te voitte huomata, että tuolla tämmönen kauhea lista kamaa, kun te painatte spacea. Jos te painatte spacea pohjasta, näette mitä ne kaikki on. Niin tää on oikeastaan nämä samat menut, mitä täällä ylhäällä on. Ja sen lisäksi vähän bonusjuttuja. Koska nämä menut muuttuu sen perusteella, mitä tässä lukee. Tänne valitsee animaation, niin tässä lukee Mesh Display. Kun valitsee animaation, niin siinä ei enää lue Mesh Display. Niin jos ei tykkää näitä vaihdella, niin voi painaa Spacea pohjassa. Ja täältä löytyy samasta paikasta Mesh Display. Ja sitten, vaikka jos mä haluaisin deformoida, niin löytyy vierekkäin. Se voi olla jollekin nopeampaa. Ja sitten täällä on vielä tämmöiset shelfit. Eli jos mä haluaisin kuben, niin tästäkin saisi tehtyä kuben. Eli mä en tykkää käyttää tätä 4 kuvakulman juttua. Tässä voi mennä painamaan tätä, niin saa sen perspective viewn. Jos tää hoveraa näkee mitä nämä on. Mulla on aina tää outlineri päällä. Tätä mä käytän joskus, sitten mulla on 2, ja sitten mä laitan tähän toiseen vaikka kameran. Jos mä vaikka animoin jotain ja mä haluan nähdä mitä se kamera näkee ja samalla animoida niin kuin tällä ruudulla. Mutta sitten jos kuitenkin jossain kohdassa haluat nähdä niin kuin suoraan tavallaan sivulta ton ortografisesti, niin sä painat, niin mä teen niin mahdollisuus on joko mennä tänne, valitset tää sivu. Eli pointti nyt on se, että jos te haluatte vaihtaa nopeasti yhdestä näkymästä toiseen, niin painatte spacea pohjassa, painatte left-klikkiä pohjassa, ja nyt tulee nämä. Ja tää left-klikin pitää osua tänne Maijaan. Jos se osuu jonnekin muualle, niin ei toimi. Ja sitten jos mä ikinä eksyn Maijassa, kaikki objektit mitä mä teen tulee tänne, vähän niin kuin Unityssä se. Niin kun mä menen tänne, niin mä en tiedä missä mä oon. Mä löysin, mutta mä ei ollut, että mä en löydä itteeni. Mä voin painaa tästä, valita tän ja painaa F:ää. Ja nyt me ollaan taas tän kuben luona. Ja myös jos mä oon täällä, mä oon vaan silleen, ehkä mulla on 2 kubea. Mä oon silleen, mä oon nyt tätä työstänyt, sit mä oon silleen, no mennään tuolla luo. Sitten painat vaan F:ää, painattakaa F:ää. Okei, eli jos me halutaan nyt tehdä joku objekti tänne 3D-maailmaan, niin me voidaan mennä tänne ylös Create. Eli jos aina sitä haluatte tehdä jotain, niin se on yleensä Create. Ja yleensä Polygon Primitive. Jos haluatte Primitive, jos haluatte kameran, niin täällä on kameroja ja valoja. Mutta teidän nyt keskittyä tähän. Eli vaikka kube. Eli nyt kun valitaan kube, niin sen pitäisi tulla automaattisesti tämmönen tämän kokoinen kube. Tänne yksi. Tästä näkyy tämän kuben channelit.
viraston nimi on Channel Box. Jos teillä ei ole sitä auki, niin mä oletan, että se on tää. Se on nimenomaan tämä ikoni. Noniin. Nyt kun teillä on se auki, ja kun te klikkaatte sitä objektia, niin se muuttuu vihreäksi. Sitten klikkaatte pois, se menee pois, se ei ole valittu. Voitte myös valita sen täältä. Okei. Ja nyt me nähdään, kun me ollaan valittu se, tässä kaikki sen nämä. Eli se on, kun me tehtiin se, niin se meni tänne keskikohtaan, tätä meidän 3D-maailmaa. Ja sillä on, kun me klikataan sitä täällä, niin kun me klikataan sitä, niin me nähdään kaikki sen nämä arvot. Eli se on x 0, y 0, z 0, kaikissa 0, paitsi scaleissa. Eiks niin? Mutta me voidaan liikuttaa sitä. Eli täällä vasemmalla näkyy Select Tool. Aina sitä hoveraatte päälle, niin te näette, mitä se tekee. Täällä saa ehkä jopa videon siitä. Okei, täällä on Select koska tää Lasso Tool, Paint Selection, mutta me käytetään eniten näitä Move Toolia, Rotate Toolia ja Scale Toolia. Ja tossahan näkyykin toi hotkey tuolla oikealla, eli R. Ja tää on W. Ja sitten tää eka on Q. Eli QWER. Eli nyt kun painan Q:ta, niin se menee tämmöiseen moodiin. Sitten painan W:tä, niin mulle tulee tää gizmo, tää manipulaattori esiin. Jos painan E:tä, niin tulee tämmönen erilainen. Jos painan R, niin tulee taas erilainen. Eli QR, ne on kaikki tossa vierekkäin. Helppo muistaa. Painatte jotain niistä, niin sitten katsotte, että mitä te saatte. Eli jos me liikutaan tätä X tänne, niin me nähdään, että tää Translate X liikkuu. Ja nyt me ollaan liikutettu sitä niin 1,5 unittia tänne. Eli 1 unitti on aina yksi tämmönen gridi. Ainakin tässä default-asetuksilla. Ja nyt kun me aloitettiin tästä keskeltä, niin se on niin puolikas ja 1. Eiks niin? Jos me liikutaan se tähän, niin sitten me ollaan puolikas. Okei, eli nyt kun lähdetään mallintaan jotain juttuja, niin eka juttu mitä me tarvitaan on referenssiä. Ja tuolla Classroomissa on sellainen ohje, tai sitten joku toinen antaa tälle ohjeet, miten tämä PureRef ladataan. Tämä on ohjelma, joka on ilmainen, johon te laitatte teidän referenssit. Ja te sitten käytätte sitä referenssin katsomiseen. Minulla on tässä tämmöinen, eli 4 tämmöistä tornia. Mä aloin miettiä jotain toista tornia, että se voisi olla tämmönen 4 näinen, kuutiomainen. Eli niitä voi laittaa tänne PureRefiin vaan draggää Googlesta kuvia, ja sitten niitä voi liikutella täällä. Ja sitten niihin voi laittaa noteja, ja siinä tornit. Sitten se voi laittaa tänne. Ja sitten kun mulla olisi paljon kaikkea muut täällä, niin sitten mulla voisi olla erillisenä kaikkea. Kiitos. Eli me osataan ehkä tehdä jo kube, mutta se tehdään 4 eri paikasta ainakin. Eli create, polygon primitives, kube. Ja sitten kun me halutaan tehdä store, niin meillä on se referenssi. Eli siis se on nyt niinku maan. Tää gridi on niinku se maa. Lattia. Eli nyt se menee lattian läpi. Meidän kannattaa nostaa sitä. Mutta jos me halutaan olla ihan, me voidaan niinku tälleen silmämäärin nostaa se. Tai sitten jos me halutaan olla ihan tarkkoja, niin me voidaan laittaa 0,5 tähän yhyn. Niin voidaan vaan klikkaa tätä ja kirjoittaa se numero, mikä me halutaan. Okei, eli koska me ollaan nyt päätetty, että me aletaan niin rakentaa tätä tuosta maan pinnalta. Nyt kun me skeilataan, niin se on ärsyttävää. Niin, me voidaan, eli se skeilaantuu siitä, missä kohdassa tämä manipulaattori on. Mutta hyvä uutinenhan on se, että tätä manipulaattoria voi liikuttaa. Ilman, että tämä voi liikkua tälle, että objekti liikkuu. Voidaan liikuttaa sitä myös sillä, että se objekti ei liiku, ja sen jälkeen skeilata se oikeasta. Eli jos me skeilataan se tästä kohdasta, sitten se skeilaa suoraan ylöspäin. Miten me tehdään tämä? Eli teillä pitäisi olla joku näistä, pitäisi olla Modeling Toolkit. Se oli tämä eka. Jos te painatte sitä, niin se aukeaa. Se saattaa olla täällä jo. Oikealla jossain. Eli tätäkin on monta eri tapaa liikuttaa tätä pivottia. Mutta tässä lukee, tässä sanotaan pivotiksi, mitä me siis tehdään. Tässä lukee Edit Pivot, sitä voi painaa. Ja nyt tämä muuttuu. Ja nyt kun me liikutaan tätä, niin voidaan päättää, että missä se on. Sitten kun me otetaan Edit Pivot pois, niin se skeilaantuu siitä. Mutta meidän pitää olla tosi tarkkoja, että mihin me nyt laitetaan se, että se toimii oikein.
No sitten, täällä ylhäällä on tämmöisiä magneetteja. Teillä voi olla kiinni näitä tämmöisiä. Te huomaatte, jos siinä on tämmöinen viiva ja tämmöinen pikku nuoli, niin se on kiinni, siellä on jotain sisällä. Jos siinä on pelkkä viiva, ei nuolta, niin se on auki. Eli joku näistä, avaatte niitä, kunnes löydätte nämä. Sitten voitte katsoa, mitä ne lukee. Snap to points on se, mitä me tarvitaan. Myös snap to grid. Oikeastaan snap to grid on ihan hyvä. Eli se tarkoittaa, että nyt kun me aktivoidaan tämä ja vedetään tästä alas, niin se snappaa suoraan tuohon keskikohtaan tässä maailmassa. Ja silloin kun te viette esim. Peliobjekteja Unityyn, niin se on parasta, että tämä pivotti on keskikohdassa tätä maailmaa. Ja niitä teette todennäköisesti teidän assetilla aika paljon tätä. Sitten voidaan ottaa Edit Pivot pois, klikkaamalla taas tästä, ja painaa R, ja sitten me saadaan siitä isompi. Ja sitten me voidaan myös scalata sitä pelkästään tälleen. Ja sitten kun me scalataan, niin nämä nousee. Eli jos meidän torni on nyt vaikka tämän pituinen. Nyt meillä on tää Snap to Grid vieläkin päällä, sen voi ottaa pois tosta. Snap to Grid on myös X. Painat X pohjassa, niin se huomatte, että tuossa tulee tommonen. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä tommosessa on tommonen pikku hevonen. Niin tehdään tommonen. Okei, eli nyt me halutaan uusi kube. Eli kun me tehdään tämmönen blockoutti, niin näin ei tarvitse olla kaunista. Me vaan katsotaan, että miten se istuu maailmassa, nämä volyymit tavallaan. Sitten kun me voidaan tehdä uusi kube, tai sitten voidaan duplikoittaa, kun tehdään nyt uusi. Eli tällä kertaa ei mennäkään täältä, vaan tehdään eri tavalla, koska miksei. Eli mä painan nyt Shift pohjassa ja right-klikkaan, ja sitten painan kube. Ja nyt se kube ilmestyi, se on tuolla. Ja sitten me voidaan vetää se. Ja nyt jos me halutaan nähdä se, vaikka se on tuolla sisällä, me voidaan painaa 4, niin me nähdään se. Sitten me voidaan viedä se tänne. Jos me painetaan taas 6 tai 5, niin sitten näemme taas normaalisti. Eli scalataan alas, painan R, scalataan alaspäin, scalataan tonne suuntaan. Voidaan tehdä isompi, tehdä näin, tänne menee heppa. Okei, ja sitten me voidaan kääntää sitä. Ja me voidaan kääntää sitä näin. No totta, joo, näin me voidaan kääntää sitä. Ja sitten mulla tää menee nyt tälleen, kun mä käänsin sitä. Teillä tää ei, todennäköisesti tää vihreä osoittaa ylös eikä tähän. Sen voi muuttaa, onneksi, minulla. Te tulette joskus käyttämään tätä. Tää on hyödyllistä, jos te haluatte, että te routaatte jotain ja sitten se tavallaan menee suoraan siihen kohtaan, mihin se face niinku osoittaa. Mutta defaulttina se on eri tavalla. Eli jos te right-klikkaatte tätä, mitä tahansa näistä oikeastaan melkein, niin te saatte sen asetukset. Eli double click, tupla klikkaus, asetukset tulee, mulle tuli toiseen ruutuun, mä vedän sen tähän ruutuun. Ja täällä lukee Move Settings, Axis Orientation. Onkohan se sama kuin tämä? Tässä lukee myös Object. Nyt kun mä vaihan tän, painan World, niin tämä muuttuu myös Worldiksi. Eli sen olisi voinut tehdä hyvinkin sieltä myös. Itsehän teen sen aina täältä jopa. Eli W pohjassa ja left-klikkaan. Eli nyt tämä muuttui tonne ylöspäin. Eli jos se on Object, niin se menee sen niinku objektin suuntaisesti. Jos se on World, sen voi vaihtaa tästä myös. Niin sitten se menee tolleen. Laitan se nyt tähän. Okei. Ja nyt me voitaisiin tehdä uusi kube. Tai sitten me voitaisiin vaan duplikoida tää vanha. Miten se duplikoidaan on Control tai Command, jos te olette Apple, Team Apple, niin D, niin kuin duplicate. Control D, Command D. Jompikumpi. Painan sitä. Kun mulla on tää valittu, niin mä näen, että tulee PQP3. Se ilmestyy ihan täysin samaan paikkaan. Ja nyt kun mä liikutan sitä, niin mä huomaan, että mulla on 2. Vedän sitä alaspäin, rotateaan. Laitan sen noin. Ja nythän
Voidaan laittaa tähän kirjoittaa suoraan -90, niin se on ihan suoraan. Voimme skeilaa häntä. Voimme tehdä ehkä hänestä pienemmän. Ja voimme skeilaa häntä lisää. Mä ärsyttää, että toi menee alaspäin. Eli jos me haluttaisiin, että se menee alaspäin, niin mä laittaisin tähän 90, eiks niin? Se tavallaan kierstää koko objektin tälleen äsken, kun mä tein näin. Okei, ja nyt on taas tää ongelma. Nyt me ratkaistaan se eri tavalla. Että jos me halutaan, että tää menee ihan niinku tohon, mihin toi maa alkaa. Me halutaan, että se menee ihan oikeaan niinku pikseliin. Me voidaan tehdä sama temppu, eli W painaa aika. Me nähdään toi pivotti. Voidaan painaa edit pivot. Ja viimeksi me snapattiin gridiin, mutta koska tää menee nyt on gridin läpi tolleen. Ja me pitää snappaa tähän pointtiin. Eli niinku alin nämä kaikki 4 pointtia on samalla kohdalla. Niin voidaan snappaa tähän pointtiin, kun se on alin. Ja se on tämä. Sitten vedetään tästä alas, kunnes se snappaa siihen pointtiin. Ja nyt kun me ollaan snappattu pointtiin, voidaan mennä pois tästä edit pivotista. Se menee pois siitä, jos mä painan Q:ta ja W:tä. Tai sitten mä voin vaan klikkaa sitä. Okei. Mutta nyt me voidaan snappaa ilman, että me ollaan tuossa pivot-moodissa myös. Eli nyt kun me ollaan snappattu ihan alimpaan kohtaan tästä, me voidaan nyt snappaa tähän gridiin seuraavaksi tämä. Ilman, että edit pivot on päällä. Ja nyt se on täydellisesti siinä. Jos me mennään front view, niin me nähdään, että hän on täydellisesti siellä. Eli front view mennään painamalla space, left klikkaamalla ja sitten painan front view. Nyt mä menen takaisin perspective view. Kiitos. Tonne menee se heppu. Okei, sitten mä voisin tehdä taas kuben. Mä voisin duplikoida tämän, mutta tehdään taas uusi, koska miksei. Tässä on polygon kube. Voidaan painata sitä. Se on 3. tapa jo tehdä se. Viedä se tänne ylös. Meillä on vieläkin toi gridi snappi päällä, mutta ehkä se ei haittaa. Nythän me saataisiin tästä silleen kunnon semmonen gridi-meininki. Me voidaan skeilaa sitä. Eli tähän tulee niinku tämmönen homma. Ja nyt meillä alkaa olla tämä vähän enemmän blokattua. Tää on ehkä kempistä tämmönen isompi. Ja nyt voidaan duplikoida tämä. Tai duplikoidaan tämä ylempi. Te voitte itse miettiä. Ctrl D tai Command D. Vedän sen alas. Teen siitä pienemmän. Laitan sen tänne. Voin ottaa tän snapin pois oikeastaan. Nyt riippuu miten tarkkaa te haluatte tavallaan tehdä, että käyttäkö te noita snappeja. Laitan nyt pieni katosta. Mut pienempi. Eli nyt kun mä oon asetellut ton tavalla oikein, niin mä voin nopeasti vaan vetää ton tonne. Ja sit skeilaa sen tälleen. Eli kun te painatte D-tä, te saatte myös tän pivottijutun. Eli D aktivoi tän. Ja sitten V pohjassa aktivoi tän. Eli jos mä painan D-tä, V-tä pohjassa, niin sitten mä voin snappaa eri kohtiin. Niin mä vaan snappasin tohon. Tonne snappasin. Nyt tätä on vähän helpompi manipuloida mulle. Tää voisi olla pienempi. Siitä pitäisikö tässä olla semmosia pieniä pilareita, jotka pitää tätä kiinni. Ehkä tehdään monimutkaisempaa. Miksipä se ei. Kube. Ylös. Sivulle. Ehkä näin.
voidaan delata toi, eli deltaa jotain painamalla valitsemalla delete, painamalla delete tai backspace, mä painan se backspace, Ctrl D tähän, kun me ollaan valittu se, liikutaan se tonne. Tommonen pikkunen.